Monesti jos salama välähtelee, niin se oikein pesee yhteensä ja sukkii. Ihana. Vähän niin kuin istuu just, että nyt tässä poseerataan näin. Mutta kyllä komia. Sitten, että kun vähän päätä, kun tuo poski on kanssa hyvä kääntynyt. Hauska kaveri. Niin. Ihmiset kehuu, että ai kun ihanan näköinen ilves, se niin. Naama on just tommonen, että joo mä tiedän. Oikein okay, semmonen. Tuutko sä ottaa matka? Sillä on sopiva nimi. Elvis. Niin. Se oli semmosen kissanpennun kokoinen pikkunen vauva, kun se oli joku Turun saaristosta löytänyt ja vienyt semmoseen löytöeläinkotiin, missä on löytökissoja ja löytökoiria. Ja se siellä vuoden asui sitten siellä löytöeläinkodissa, että se tuota vähän kasvoi muista kissoista ohi, niin se piti sijoittaa sitten eri paikkaan. Se on nyt 10 vuotta meillä täällä. Silloin emäntäkin täällä äiteeksi sanotaan, semmoinen 13 vuotta vanha tyttökissa ja ilves ja tuota. Pentujakin täällä on sitten syntynyt, että meillä on 6 ilvestä kaiken kaikkiaan. Niitä on vähän siellä täällä. Lötkötteleepi tuolla. Meillähän on nettikamera kans tuossa, että ilveksiä pääsee meidän nettisivuiltakin katsomaan. On laitettu siihen, kun pentuja on syntynyt täällä, niin laitettiin nettikamerat, että saa niin. Katsoa netistä sitten pikkupentuja. Näkyykö kynnet Elviksellä nyt? Vähän näkyy kynsiä. Sillä on 2,5 senttiä semmoista koukkumallista kynttä tuolla tassun sisällä. Ilveshän luonnossa saalistaa noin, niin syö pääasiallisesti jäniksiä ja mettäkanalintuja, mutta yksi tämmöinen aikuinen ilves pystyy myös yksin tappamaan aikuisen poron. Oho, poro. Se on voi. Kova peto niin. Saalistamaan. Ja ihan tuosta seisovilta jaloilta, jos se hyppää ylöspäin, niin se on 2,5 metriä, kun se loppuu tällä lailla tähän suuntaan. Joo. Mutta sitten mitä on löydetty noita ilveksen saalistusjälkiä luonnosta, niin tuota, jos tässä kohtaa löytyy ilveksen saalistusjäljestä niin kuin tassun kuva. Joo. Seuraava tassun kuva löytyy täältä. Voi, hyvänen aika. Siinä on yksi loikka. Joo. Se on 8 metriä. Voi. Kasvaako se vielä vai? Ei. Se on aikuinen. Joo. Tää on niinku semmonen normaalin kokoinen urosilves, joka 27 kiloa painaa. Joo. Saattaa olla 30. No, yksi. Oho. Sakko otettu. No tuon. Tuppa alas. Sille alas. Makkaranpala, jos pomppaa, se pitää tainnuttaa, ennen kuin se voi syödä. Niin. Saalistusvietti on kova. Mutta hyvin arka elää, että hoitajatkin voi ihan vapaasti siellä kävellä, että ne saattaa, kun niillä on tämmöisiä polkuja täällä, mitä on muodostunut. Niin jos lähdet tuota polkua kiertämään ja kävelet tuolla, niin hetken päästä sulla on 6 ilvestä perässä, jotka tulee. Aijaa! Ne on uteliaita kyllä, mutta sitten kun vähän jos äkkinäisiä liikkeitä teet, niin saman tien ne lähtee. Että ne hyvin arkoja. Joo. Niinpä komia. Se on komia. Niin on. Ja ihan äänetön se on tuo kävely. Niin. Siitä ei kuulu niinku mitään ääntä. Kun se... Joo. Hyppää. No niin. Sulavat liikkeet. Ja vahvat jalat sillä on. Että... Joo. Sen... Nyt voidaan jatkaa tänne päin. Katsotaan.